Jep. Mut joo, me tehdään siis Ollin kanssa podcast. Ja tota, meillä on itse asiassa tähän tämmönen juttu, että meillä ei ole sille vielä nimeä. Totta. Joo. Ja me haluttaisiin nyt, että te ehdotatte meille jotain nimiä. Ja sit jos ne on tarpeeksi hyviä, tai joku niistä on tarpeeksi hyvä, niin sit se voi ehkä olla meidän podcastin nimi. Se on eka äänestys. Toka äänestys tulee siitä, että mikä on... Oh no, Pekka Haavisto kuoli! Eikä kuollut! Pekka Haavisto kuoli! Onks tää, kertooks tää nyt vaaleen lopputuloksi? Pekka Haavisto vakaa kuolleena lattialla. Toi on joku siis ehkä ennustus. Ei niinku oikeasta kuolemasta, mut... Tai niinku mä en tiedä kuolleeksi, ainakin se on vielä elossa. Sori, tää meidän paljastus nyt meni sivukolle. Se kuoli, ainakin se on vielä elossa. Ainakin se on vielä elossa. Viimeiset sanat oikeesti. Ei, viikaten vielä tuli. Ei, Pekka Haavisto, ei. Pekka Haavisto, ei. Oh no. Onks tää nyt ennustus? Onks tää nyt se viimeinen naula-arkku Pekka Haaviston vaalikampanjalle? Oh